No niin, SC päävalmentaja Pasi Kaukoranta illalla vastassa KK ja pelipäivän aamujäät ovat takana. Minkälainen tunnelma oli joukkueessa? No hyvin odottava tunnelma, että joukkue on nälkäinen ja me halutaan päästä tänään mittaamaan vähän meidän tasoa illan pelissä. Minkälaisia ajatuksia illan vastustaja KK herättää? No kaikki nyt tietää se, että siellä on pistepörssi kärkiäjä tulee vastaan ja sitten siellä on pari muutakin hyökkääjä kymppisakissa, mutta niin on meilläkin, että meillä on kaksi äijää siellä. Että kyllä tämä on varmaan sellainen aika iloinen ja hyökkäysvoittoinen peli, että melkein jos olisin porilainen, tulisi tänään hallille katsoa. Tiedossa on kyllä tosi värikäs ilta. Tosiaan pistepörssin kärkinimiä vilisee rutkasti tänään Isomäen jäällä. Nämä on tietysti aina etukäteen tällaisia spekulatiivisia asioita, mutta löytyisikö ratkaisu kenties näistä pelaajista vai odotatko tehoja sieltä näiden tehomiesten ja kärkipelaajien takaa? Kyllä, että viime pelissä me saatiin jo siitä hyvää esimerkkiä, että muutkin pystyy tekemään maalia. Siellä oli Juhola ja Rekonen, pelasi hienot pelit ja pääsi kuittamaan maalit, niin varmaan sama teema jatkuu tänään. Kokoonpanon puolella maltillisia muutoksia. Mikael Saha loukkaantumisen vuoksi sivuun, mutta Mikko Salmio saadaan sitten vastaavasti sairastuvan puolelta takaisin. Oliko helppo ratkaisu korvata äijät päittäin niin sanotusti? No me ollaan nyt pyritty koko ajan siihen, että mitään ketjuluottoa me ei haluta niin kuin joukkueelle hirveästi järjestää. Ja kaikki tietää kuitenkin Salmion vahvuudet. Hän on erinomainen maskipelaaja ja noi alivoimaspesialisti. Hienoa, että me saatiin hänet mukaan. KK:lla äärimmäisen tehokas ja vaarallinen ylivoimapeli. Miten siihen ollaan varauduttu? No totta kai me ollaan pyritty katsomaan sitä, mutta sitten pelissä ne tilanteet tulee aika nopeasti ja ne täytyy pystyä pelaamaan selkäytimestä ja ollaan tietysti valmistauduttu siihen asiaan mahdollisimman hyvin. Kiitokset haastattelusta Pasi Kaukoranta ja erittäin paljon tsemppiä illan otteluun. Kiitos.